jaksat pelata. Niin, mutta tuu tänne, niin sitten annat mulle tän kitin, jos sä et pelaa täällä, kato. Siis mikä serveri? Siis tossa chatissa IP. Okei, mut siis mikä sen idea on? Siellä on jännä, että niinku pitää hankkia niinku rahaa niinku mainaamalla tällaisia, ja sitten saa pitää niinku rankkaapata ja sellaista kaikkea jännä hienoa. Tää on ärsyttävä selittää. Ja siis mitä mä nyt teen? Tulit sä tän? No niin, sitten me sieltä Prison server niinku joinat siihen silleen. Okei, mä oon täällä. Niin sitten ota kit, sovy ja starter. Ai se on niinku tällainen, joo, kyllä mä näen tiedä. Mikäs toi toinen kitti on? No siis ota kumpi? Mikä Ota toi starter on? Ota molemmat kitit. Joo, mitäs sitten? Missä sä oot? Jossain perisessä. Pavnilla. No eti muut. Ja mistähän mä en tiedä missä se... siellä sä oot, joo mä löysin sut. Sit heität ne kammat mulle. Ei varmaan heitä. Heität! Voit sä et pelaa täällä. Pelaanhan. Mä voin antaa sulle jotkut toiset kammat jossain toisessa servussa. Ei varmaan. Näitä kamaa. Anna mulle IV tuolla Redstone PvPssä. Okei! Ja Sharpmi V. No mä saat veetä, mistä mä sellaisen saisin? No sä sanoit, että sulla Saat viivee. Mikä? Ok, mutta annat mulle sitten jotain 10 OP-omppia. No ei. Ei sitten. Ei. No niinpä. Toi pikki on tyyli sarppiive ja protiiveitä arvoinen. No miksi siellä on PvP? Sä kuolet siinä, sulla ei miakka edes. Mikäs tää uissa on? Huomasin. No niin, sä kuolet. Mä mitään kuollut. No niin, anna nyt ne kamput mulle, saat Okei, jos mä... Miten mä saan Redstone No, Sarp IV, Fire 2, sitten protiivet. Jaa. Niin. Mä aloin jonkun verran OP-omppia. No kun ei mulla ole. Sä sanoit, että sulla on 14. Niin, mutta ei oo enää. No hommaa. No kun ei ole, kun Endersesti silleen niinku otettiin silleen, että ne vaihtu. Ei mulla oo enää. Eikä, no ei oo. Sulla on Prot 1 armorit päällä, ne ei oo minkään protiiveitten armonen edes. Nää on Prot 2, hei. Niin. Ja Wow, sitten mä kuolin. Wow, mulla jäi puoli HP. miksi et anna niitä tavaroita mulle? Koska... No et sä haluu Prot IV fulleja ihan ehjää. Redstoneissa etkä Sarp IV Fire 2. Haluanhan. No miksi et anna sit ne tavarat mulle? Mä tarvitsen OP-omppia, että mä en kuole. No ei mulla oo. 2. No vittu sä oot oikeesti onne. Ota tai jätä. Luuletko että mä en oo ihan noin tyhmä kummiska, että mä vaihtaisin niinku Prot IV Okei, 1 riittää. 0. Ei, mä en ollaan tyyli. No, sä et pelaa täällä servulla ensinnäkään. Okei, mä tuun spawnille. Missä sä oot? Mä tuun kans. Noniin, Okei, minne? anna tähän. Ole hyvä. Nyt mä tuun Redstoneen. Joo. Mä annan sulle Prot IV. Joo.